Hei! Tänään opetellaan 3 erilaista käsinkirjointapistoa. Aloitetaan yksinkertaisimmalla kirjointapistolla, eli etupistolla. Etupistolla muodostuu kuvioksi katkoviivaa ja sitä käytetään usein kappaleiden yhteen harsimiseen. Viedään neula takaisin nuorille puolelle ja sen jälkeen nostetaan se saman tien taas työn oikealle puolelle, jonka jälkeen kiristetään lanka. Tavoitteena saada pistoista samanpituisia, eikä lankaa saa kiristää liikaa. Seuraavaksi siirrytään ketjupistoon. Kuten nimikin jo kertoo, kuvioksi tulee ketjumaisia lenkkejä. Älä vedä lankaa läpi asti, vaan muista jättää häntä. Muodostetaan langasta silmukka ja pujotetaan neula samasta kohdasta läpi, josta tulemme ylös. Tämän jälkeen pistetään neula jonkin matkan päästä uudestaan läpi työn oikealle puolelle ja varmistetaan, että lenkki jää neulan alapuolelle. Lenkin pituutta voi itse säädellä sen mukaan, kuinka paljon jättää kangasta neulan alle. Viimeisenä opetellaan pykäpisto, jota saatetaan käyttää yleensä kankaan reunaan, mutta sillä saa kivaa kuviota myös keskelle kangasta. Viedään neula reunaan. Ja myös tässä pistossa, kuten ketjupistossakin, kun noustaan täältä työn oikealle puolelle, lanka jää aina neulan kärjen alapuolelle. Sitten vielä kiristetään. Nämä pistot voivat olla myös erikorkuisia. Tässä näette vielä, miltä näyttää, kun pistot ovat erikorkuisia. Kirjonnan lopetus. Työn taakse jääviä langanpätkiä ei solmita, vaan ne pujotellaan kauniisti pistoihin ja leikataan ylimääräiset langanpäät. Tässäpä kaikki tällä kertaa. Ei muuta kuin mukavaa kirjontaa. Moikka!